Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur Linjoilla. Tervetuloa perjantai-postin pariin. Ja meillä on tällä kertaa tullut yksi kirje, se on siinä. Oho, mä hajotin täällä kaikki. Se on siinä, melkoinen mötikkä. Lähti tarkennukset kamerasta ja vaikka mitä. Tarkenna johonkin. Noin, tervetuloa takaisin. Sekä sitten meillä on digitaalisia. Käydät siikaa digitaalista ensimmäisenä ja sitten tullaan takaisin. Ja tervetuloa tänne Steamin puolelle. Täällä on Fable Anniversary nyt alennuksessa. Ja vaan Helsing. Meillä on tullut digitaalisia lahjoituksia. Katsotaan. 2.5 uutta lahjaa. Käydään tsiigaamassa, mitä lahjoja meillä on kaiken kaikkiaan tänne saapunut. Sinne on tullut vaikka mitä. Mä tiedän nämä kaikki. Lähes tulkoon. Mount Your Friends, mikä on maailman häröin peli. Eli tää on se, missä on miehet tollisissa pikkuhousuissa ja ne kiipee toistensa päälle ja niiden kivekset heiluu. Siinä on sen oma animaatio. Merkur, tässä oli se sinulle homoerottisävytteinen kiipeilypeli. Siis mun mielestä se oli ehkä niinku paras mainoslause ikinä. Homoerottisävyinen sävytteinen kiipeilypeli, joka toimisi loistavasti striimissä, ehdottomasti. Kiitos mukavista videoista ja pelataan niitä pelejä. Enjoy Uncle Dolan. Dolanil tuli. Max Reniltä on hänen oikea käyttää nimensä. Eli tosiaan, niin kuin nimi kertoo, niin mitä mä oon nähnyt jonkin verran just random pelailuja tästä, niin ohjataan tyyppien käsiä ja jalkoja silleen, niin kuin ne pistetään ne kiipeämään toistensa päälle. Ja ne on kaikki tosiaan vähissä vaatteissa ja niillä on sellaiset kikkeli-animaatio, että se säkki heiluu siellä aika hienosti. Joo, hyväksytään se, napataan nimet vaan ylös tuosta eka sitten hyväksyn jälkeen. Lämmin kiitos Max Renille, ja meiltä seuraavana on saapunut sitten, miesti muskulla rullata tohon asti, Gunboy Tournament. Merkur, kaksi varista istulla aidalla. Siivati sellaa, seilaa, hetkone, mikä siivati on? Näinpä. No ei sillä ole väliä. Kiitti kaikista videoista. Ja Esupa Pikachu tämän lähetti. Gunboy Tournament. Ei mitään haju, minkälainen peli kyseessä. Test your reflexes, judgment and tactics while facing up to 8 other players in this follow-up for critically acclaimed and popular arcade game Gunboy. Ei kyllä sanonut mitään, mutta pitää kyllä jossain vaiheessa ehdottomasti testailla, kun aikaa saadaan. Lämmin kiitos Esupalle, Pikachu. Esupa on kyllä tuttu, se on kyllä ainakin tuttu. Pikachukin on tuttu, se on se Pokemoni, mikä sitä sähköä heittää. Mutta lämmin kiitos Esupalle. Ja lähdetään eteenpäin. Meillä seuraavana saapuu sitten tällainen peli nimeltään The Bridge. Terve Merkur, oli lompakossa muutama ylimääräinen euro, joten päätän lahjoittaa teikäläisen tällaisen pelin. Toivottavasti pidät, nauti lahjastasi. Juusto123. Ja niin yhtään en kyllä tiedä, minkä näkönen tekellä. Siellä nyt Loli huutaa kovaa kyytiä. Siellä nyt taas sitten kommentit räjähtää. Täällä pelaa Loli. One of the best puzzle games I've played in years. 9/10 Destructoidi antoi. Ja Destructoid kuitenkin antoi 10/10 Deadly Premonitionille, joten mä uskon sitä firmaa kuin täysin. 13 avardia saanut jonkunnäköisiä. En tiedä, mutta paljon puhunaan niistä pikkukuvista. Ja täytyy sanoa, että ensinnäkin tosiaan tämä fonttia jotenkin. Vaikka tämä nyt tämäkään kuva ei paljon kerro. Mutta jotenkin vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta tämä. Ehdottomasti täytyy kyllä jossain vaiheessa testailla. 2D Logic Puzzle Game. Loli, nyt hiljaa. Just joka kolme. Finn, lämmin. Kiitos, jatketaan eteenpäin. Ja seuraavaksi meillä tuli aikamoinen pommi, täytyy sanoa kyllä näin. The Raven, Legacy of a Master Thief. Hellurei, tästä seikkailu elämään. Pikkukuva puhutteli aika paljon, joten ajattelin, että saatat tykätä tästä. Hauskoja pelihetkiä kissoille terkkuja. Joo, eli sinne tuli molemmille terveiset. Ja Sohru lähettänyt tämä. Ja täytyy sanoa, että niin mä itse olen... Onko nämä nyt Adventure-pelejä vissiinkin? Mutta kuitenkin tällaisia point and click puslailui. Kai ne Adventure menee, Monkey Islandit ja Broken Swordit sun muut. Ja tämä on jokseenkin, mitä mä itse asiassa olen tästä traileria kattonut aikanaan, ja tämä näytti varsin mielenkiintoiselta. The Raven Legacy of Master Thief, eli se on tällainen mestarivaras, joka ilmeisesti sen perässä sitten ollaan ja yritetään saada kyseinen kaveri kiinni. Näin mä ymmärsin trailerin perusteella, ja pirun mielenkiintoiselta vaikutti. Lämmin kiitos Sohrulle, tää kyllä on erittäin sellainen jopa niin kuin yllättäen todella toivottu setti meikäläiseltä. Et niin kuin, lämmin kiitos. Ja eteenpäin, meillä seuraavaksi, joka taitaa olla se listan viimeisenä, meiltä löytyy Real Horror Stories Ultimate Edition. Oh my god.
Moro Merkur, ajattelin ostaa sulle tällaisen todella pelottavan pelin, kun kerrankin muutama sentti tililtä, niin löytyy, pelataan niitä pelejä. Ja Maitoarska, nyt on niin, rupeaa haukan silmät vanhenemaan, ettei oikein meidän näy. Maitoarskalta tuli Real Horror Stories. Ja kauhupelithan on ehdottomasti, ne on aina siistejä, varsinkin ne on erittäin, erittäin potentiaalisia stream-pelejä, koska streameissä on aina kiva pelailla kauhua. Kauhua, joten tämäkin varmasti menee sinne listalle. Lämmin kiitos Maito Arskalle tästä, ja siinä oli meillä tällä kertaa meidän digitaalinen setti. Lämmin kiitos teille kaikille, ketkä näitä lähetteli. Hienoja tekeleitä, ja toivottavasti ehittäisi pelaamaan mahdollisimman monta. Mulla on pitkä lista siellä, mitä pitäisi ennättää pelata, mutta niin kuin mä monesti sanon, että siinä vaiheessa kun eläkeikä kutsuu, niin eipä ainakaan pelattava sitten lopu. Pommataan takaisin sinne sohvalle. Ja täällä ollaan, heisan. Ja meillä kahvikuppi on tyhjä, kissaa jossain. Mä oon ihan täysin. Kissa, se on siellä, se on parvekkeella kävi. Ja nyt se on siinä. Sanoppa hei. Noin, se tulit siihen nyt tolla lailla. Se on tänään päivänä, avataan se, siinä, se. Ootko mukana tässä touhussa? Sillä lailla, siihen maata. Sä et periaatteessa kyllä voi jäädä siihen maata, koska sä otat kynsillä kiinni. Kas näin. Ja menet siihen, noin. Pas siinä, sillä lailla. Noin, laitat siikaa, mitä täältä löytyy. Se helisee siihen malliin, että siellä on ilmeisestikin jonkunnäköinen levyke. En voisi sanoa, että siellä on peli, siellä voi olla myös elokuva, tai siellä voi olla Windows 95, ei sitä koskaan tiedä. Mutta niin yhdellä kädellä tämä lähtee niin aina, ja mähän tunnetusti olen tässä, eihän tässä ole mitään haaste. One-handed champion, tai jotain vastaavaa. Ja kas noin, ja se avautuukin näin. Koska se onkin tällainen iso kirja. Analysoiko se kissa sitä hieman? Joo, se on teippiä. Sillä lailla. Sillä ja lailla. Ei kissa nyt saa siitä mitään järkevää aikaiseksi, joten mä joudun luopua tosta. Kas näin. Ja kurkaistaan sinne sisäille. Sieltä löytyy, mä niin kuin näin vahingossa ton pelin nimen, ja mikä löytyy, siellä on lappu, siellä on myös lappu, tää on lappu ensimmäisenä tuttuun tyyliin. Se on siinä, ja niin mä siirrän ton pois, ja mä saan ton tohon, niin mä saan, kas, näin. Saanko mä tarkennus tohon vielä? Onko täällä toisella puolella? Ei ole toisella puolella. Okei. Kiitos vielä kerran, että viihdytät iltoja ja samalla kokonaisia päiviä. Terveisin Warduck? Okei, Warduck. Hashtag pelataan niitä pelejä. Ja YouTube Warduck Gaming. Käykää tsiigaamassa. Tarkennus. Kiitos. Ja Twitteristä @MrPullaSorsa. Se on tuttu. Se on tuttu ainakin. Siihen mä olen törmännyt. Kyllä. Käykää tsiigaamassa ihmeessä, siinä kaikki tarpeellinen. Nyt mä taas koitan saada tarkennuksen silleen. Joo, mä tiedän, tökätään ruutuun, niin se tarkentaa. Kas noin. Ja käsi tärisee, koska on niin jännittäviä hetkiä elämässä. Ja mitä sieltä löytyy? Sieltä löytyy... Damn, sieltä löytyy DuckTales Remastered PlayStation 3:lle. Ja siellä on hämyhäkki. Oh god, what are you doing there? Herranjestas. Täytyy sanoa, että tää on kyllä kova peli. Mä PC:lle tän omistan, ja mä oon sitä pikkasen pelannut. Toki mulla oli ongelmia silloin pikkasen gamepadin kanssa, eli jouduin niin kuin näppiksellä pelaamaan. Joten ei saanut sellaista täyttä tuntumaa siihen. Mutta gamepadin lähdottomasti varmastikin parempi, näin osaisin ainakin olettaa. Nyt tosiaan tuo pleikkaohjaaja, kun se sen kerta saa PC:seen kiinni, PC:seen, niin se varmasti toimisi paremmin. Mut joo, DuckTales Remaster, tää on kyllä helvetin kova tekele. Siinä siis se oli niin kuin, ei ollut muuta, ei ollut lappu, ei senkin niin kuin loistava esimerkki siitä, jos täytyy niin kuin remastered versio lähteä jostain tekemään, niin tää on kyllä niin kuin, että näin se kannattaa tehdä. Onko täällä sisällä mitään härväkettä? Oh, mä avaan kaikki yhdellä kerralla. Siellä on ohjevihkonen. Sieltä näkee, miten peliä pelataan. Kas noin. Sillä lailla. Näin se tehdään. Herra jästäs, kiitoksia Wardakille, ei Pullasorsalle, Mr. Pullasorsa. Tää oli kyllä niin kuin, tää oli makea setti. Ja DuckTales on sellainen, mitä aina silloin tällä olisi ollut ihan kiva, nyt tuli Twitter me pois.
Mitä olisi silleen ollut ihan kiva tota noin, ja silloin tällöin striimaillakin, mutta tota noin, niin se sitten vähän jäi just sen takia, kun ei gamepadi toiminut. Mitä helvettiä kissa tekee parvekkeella? En tiedä, kuuluu hirveä meteli. Ehkä se hyppää alas sieltä. Käy siikaamassa. Siellä kissa riehuu parvekkeella kyllä nyt siihen malliin. Niin kuin, että... Se selvästi yrittää metsästä siellä jotain. Joo, niin, kun ei gamepadi toiminut, se oli vähän nihkeä silloin striimailla. Joten mahdollisesti saattaa nyt olla, kun sitten tuo pleikkaristriimaus kerta onnistuu kans. Niin päästäisiin sitten DuckTalesiin. Mä en ole itse asiassa läpi pelannut tätä ikinä. Ikinä tätä niin kuin remasteredia. Nessillä silloin aikanaan kyllä joo, mutta tota noin, en tätä remasteredia. Joten se olisi ihan kiva kokea sekin. Lämmin kiitos Vardak Gamingille, tai Vardakille, Vardak Gaming YouTubessa ja Mr. Pullosaurus Twitterissä. Pelataan näitä pelejä todellakin. Ja kiitoksia myös kaikille sen Steamissa. Niitä lahjoja ei ole vielä hyväksytty, niitä ei olla katsottu, koska tässä on sellainen aikaportaali taas kerran, että mä niin kuin editoin sen sitten jälkeenpäin, niin mä kuvan tämän yhteen syssyyn, niin sitten mietitte, että mitä täällä tapahtuu, kun peukalot ja sormit menee joka suuntaan. Mutta siellä on Steam ja siinä on peli. Ja tämä oli perjantai-posti. Tämä menee ihan out of nowhere. Kiitoksia oikein paljon, oikein hyvät viikonloput tai koska katsottekaan, ja tota noin, niin muistakohan pelailla niitä pelejä, varmasti nähdään uusia pelailuja parissa, sanotaan kerran vielä pelailu. Se on meikäläisen puolesta, moi moi, moi. Terveysarvon pelikansa, se on Merkur linjoilla ja tervetuloa perjantai-postin pariin. Tästä tulee tämmöinen kollaasivideo, kun on pitkin viikkoa tullut, niin, tota noin, niin vähän koita editoida. Meillä on yksi kirja, tuttuun tyylin kahvia siellä, ja astioita, ja sitten on tyhjä milkshake. Sekä kissa. Hei kissa. Kiva, kun te sanoitte kameraankin jotain. Siitä teille rapsut. Kyllä vain. Näin. Sillä lailla. Jes, lähdetään tsiikaan kirjettä, mitä tota noin, niin meille ollaan lähetetty. Mielenkiintoista. Täällä on vähän niin jotain pehmeää, jotain kovaa. Tämä on sellainen jännän muotoinen. Katsotaan mitä täältä löytyy. Löytyy, jos tota noin, niin nyt löytyy se oikea puoli, että me saan pidettyä tämän tasapainoisena tämän homman ja samalla niin kuin yhdellä kädellä avattua. Se on se juttu. Kurkataan sinne sisälle. Siellä on lappunen sekä siellä talouspaperia. Siikataan tota noin, mitä lapussa sanotaan. Moikka Merkur, tässä vaan makeaa valoa sulle ja Alisalle. Säkään, jei! Ja jos tulee nälkä, niin voitte vaikka syödäkin nämä. Herranjestas, tervehdys Mike78, PS on muuten oma tekosia. Nyt katsotaan, mitä täältä löytyy. Nyt tarkenna, miksi mun puhelin blurraa tälleen niin kuin... Mä en tiedä, saiko sitä, katsotaan nyt uudestaan, jos nyt vaikka... Nyt siinä näkyy, mä en tiedä, tarkensiko se äsken kuinka hyvin, mutta siinä on koko teksti nyt näin, ihmisetkin sen näkee. Ja tsiikalla, mitä täällä on. Täällä on, tää on niin kuin... Tää on talouspaperiin kääritty. Package. Noin. Ja noin. Ja noin. Ne on... Mitä ne on? Kissa, mitä ne on? Analysoi. Tee se. Siis mä onko ne niin kuin mahdollisesti hunaja? Jotain hunaja. Näyttää pikkasen hunaja jutuilta. Kato. No itse asiassa ne kyllä tuoksuu ainakin hunajalta. Kissa ainakin tykkää kovasti. Nyt se puskee ihan kaikkea, mikä liikkuu. Herranjestas! Tämä nyt innosti ihan täysin. Ne on ilmeisesti jonkinnäköisiä hunajamakeisia, hunajatikkuja. Mä ainakin uskon, että mun mielestä ainakin tuoksuu hunajalta. Mä en ole ihan varma. Mä en hirveän paljon. Älä nyt kissa, et sä voi sitä ottaa itsellesi. Nyt sä tasapainoit, sulla on kohta, no nyt sä pusket sitä. Mitä täällä tapahtuu? Sulla ei balanssi riitä, kissa. Ja nyt sä oot pöydällä sitten. Voi herranjestas. Tää nyt lähti ihan käsistä. Kissa, mene sinne. Sensuroidaan sut. Ja nyt mä painan jotain nappeakin. Jonkunnäköisesti ilmeisesti homeen hunajamakeinen. Mun mielestä ainakin tuoksuu hunajalla. Mä uskoisin ainakin näin. Lämmin kiitos Maikille näistä tota noin. Pahoittelut tästä tosiaan pikkasen meni tässä avauksessa, mutta tota noin. Editoidaan tää tohon jälkimmäiseen tai aikaisempaan mukaan. Saadaan sen yksi hieno kollaasi siihen ja tota noin, näin päin pois. Tällainen perjantai-posti tänään. Kiitoksia oikein paljon Mike näistä. Pistetään hyllylle ja mikäli makea himo yllättää, niin naukaistaan tuosta hieman hunajatikkuja. Jos ne nyt on, kyllä ne on hunaja. Mä luotan siihen, että ne on täysin, ne on hunajamakeisia. Sellainen setti. Mutta tällainen perjantai-posti tänään. Kiitoksia oikein paljon. Oikein hyvät jatkot ja se on moi moi!
Moi. Ja tervehdys arvon pelikäytössä Merkulinen, ja tervetuloa perjantapasti pari, ja tässä tulee lisää kollaasisettejä. Ja meillä on tullut jälleen yksi kirja tässä pitkin viikkoa näitä sadeluja. Mä ajattelin, että lyödään tosiaan yhteen nyt nämä. Mä taisin varmaan viimeksikin sanoa saman. Mutta joo. Tuttu oli pikkasen kahvia messissä, ja kissa on siellä. Hei kissa. Kissa. No niin, taas te sanoitte jotain. Se on kiva, sä oot ruvennut vähän niin puhumaan näissä videoissa, se on hieno. Saadaan kissakin tänne mukaan. Meillä on taas yksi kirja tullut. Lähdetään tsiigaamaan tämä. Se on Priority 1. Mä en tiedä toimiinko. Nyt se otti se siirtyä pikkasen, koska se on helpompaa näin, kun sä et ole sylissä. Lähdetään tsiigaamaan, millainen setti täällä tällä kertaa löytyy. Yhden käden maestro. Mä voisin siis mennä jonnekin Itellaan töihin avaamaan. Mä en tiedä, avataanko Itellas näitä kirjeitä, mutta kuitenkin missä yhdelläkään availlaan. Katsotaan, mitä siellä on sisällä. Siellä on lappu. Sen näyttäisi olla ainakin kirjes jonkun näköinen, joten napataan se sieltä ensimmäisenä. Kirjes! Siinähän lukikin kirjes! Kyllä! Se on kirjes! Lähetään tsiigaan siitä, että mitä se sanoo. Saadaanko se auki? Me saadaan se auki ja se on väärinpäin. Ja Saadaan tarkastaa. Mä nyt jäin miettimään tuota get it juttua. Että mitä? Mutta ehkä mä luen tämän koko homman aluksi, niin ehkä mä sitten tajuan sen. Yes. Merkur, pelataan niitä pelejä. Tervehdysarvon Merkkari. Tämä on nyt toinen kerta, kun lähetän sulle postia. PlayStationille ja kissalle terkkuja. Kissa sai terkkuja pleikkari kanssa, se on siellä. Terveiset menee perille. Unoni ensimmäisessä kirjassa sanoi, että olit ensimmäinen, jolle lähetin postia. Lämmin kiitos. Sun striimit on kyllä aivan mahtavia. Mitä mieltä olet Last of Us Remasteredista? Mutta en viiti kirjoittaa isompaa kirjettä, että mahtuu kuoreen. Moi! Last of Us Remastered, niin mitä mieltä mä oon siitä? Mä en itse tiedä, kuinka paljon sitä on remasteroitu. Ilmeisestikin sen pyörii nykyään sitten 1080p resolla 60 fps. Mä en ole varma, näin mä oon kuullut, että se pörrää sellaista luokkaa. Ilmeisesti se on graafisesti vähän päivitetty. Ja mä en tiedä, onko siinä periaatteessa niin kuin pelillisesti tullut mitään uutta. Mutta niin kuin hyvin esim. Uusin pelit-lehti sen sanoi, siinä oli remasteredista arvostelu. Mitä mä en lukenut, mutta pisteet ohi mennen tsiikasin, niin ensikertalaiselle se oli jotain 90 pintaa. Ja sitten taas, jos sä oot aikaisemmin kokenut sen, niin se oli 85. Eli periaatteessa se on se sama peli pikkasen vielä nätimmän näköisenä. Mutta mun mielestä erittäin siisti homma, että ne noita muutamia klassikoita, tai ei nyt voi sanoa klassikoita, mutta lippulaivoja niin sanotusti kääntää myös tuolle uudelle sukupolvelle. Ja eikös ne ilmeisesti Heavy Rainiäkö ne on, eikö Beyond Two Souls, jompikumpi Quantic Dream peleistä on ilmeisesti tulossa myös PS4:lle. Remasteroituna. Et on se siinä määrin ihan kätevä, että saa sitten ne, ketkä hyppää kelkkaan vasta näin pleikkari nelosen myötä, niin pääsevät sitten myös noita lippulaivoja pelailemaan, mitä kolmosella on julkaistu. Eli siinä määrin erittäin hieno homma, mutta jos aikaisemmin on ne omistanut, niin ei sinänsä varmasti mitään uutta sitten tuo. Get it. Eli siinä on ainakin näyttö, sitten siinä on pollo ja siinä on kahvia. Siellä on myös kissa. Joo, sitä mieltä mä oon. Sekä täällä oli sitten vielä, täällä oli piirustus. Katsotaan tää vielä, mikä homma se on. Se on piirustus. Se on piirustus. Ja siinä on, well hello, siinä on ainakin merkkari. Merkur Movement, hashtag trending worldwide, ehdottomasti täytyy saada. Aron ei sitten tehnyt. Ja siellä on Uncharted 3 VV2K14. Mulla on ilmeisesti puhelinräppäs. Ja Last of Us, miksi ne on kolmoset? Onko tää nyt se niin kun pelaamista rautaisella ammattitaidolla? Mä en ole varmaksi sitä, vaikka siellä munkin kanavalla niin kovasti luki. Onko tää se juttu, niin kun mikä kedit? Mä en ole ihan varma. Well, hello! Ja siellä kädessä lukee sitten vielä venyvät kädet.
loistavasti vennyt. Nyt tippui lappu ja tippui kaikki. Ja tota noin, niin siellä oli vielä, siellä on, täällä on lisää. More stuff. Täällä on lisää näitä pikkulappuja, tällaisia sloganeita, mitä muutamalla on saatu tähän. Nyt mä yritän saada tämän auki yhdellä käällä. Nämä oli niin kuin haasteelliset. Mutta I can do it. Ja kissa innostui heti, kun tuli tällaisia pikkulappuja. Se on sanomattakin selvä. Oa. Et, ei nyt kissa, sä lähdet pois. Sä lähdet pois siitä. Sä otat nämä kaikki laput ja mene pois. Loistavaa varvastyöskentelyä. Pakko, ja nyt se kävi mun varpaan kimppuun sitten. Where are the other drugs going? Tai niin kuin sen Batman hienosti sanois. Where are the other drugs going? Näin se menee. Voi että. Kyllä saan kuulla vielä tosta. You want some? Come get some. Sitten sieltä löytyy, nyt oli pitkä, tää on niinku taitettu vielä moneen osaan. Tää on vähän haastettu yhdellä käällä, mutta niinku hyvin. Hanki sinko. No mistä vittu Walmartista mä käyn sen hakemassa? Uncharted 3 hetkiä, ne oli niitä niinku... Siinä rage-mittari ylitty kyllä niinku over 9000. Se ei niinku... Samperi vielä. Get on my nasty level. Sitten, tää oli kans taitettu. Avataan se. Näissä oli muuten yllättävän kova homma oli laittaa takaisin näin sitten tonne pakettiin. Nää on mulla tallessani vielä. Ja et nyt kissa, sä et oikeesti tuu tähän nyt. Tää on se juttu. Miksi sä dissaat mua? Sä oot Link ja sä et oo pelannut Zeldaa. Kyllä, eli tää oli Skyblogissa tota noin, niin mä sain kuulla siitä, että miksi mun Minecraft-skini on ghosti, kun mä en oo pelannut Call of Duty, ja sen sanoi Leinonen, kenen skininä oli Link ja se ei ole pelannut Zeldaa, joten touché, niin sanotusti, jos sinne tossa vaiheessa käyttää. Ei käynyt niin päin. Shit is about to get real. Siinä on tuttu turvani, hello, kaikki sen tietää. Tässä on hyvä tällainen, Sean! Heavy Rain Stream. Tämä on tällainen mukava tällainen trip to memory lane. Täällä tulee kaikkia tosi vanhoja. Nyt on pitkä. Vaanko nämä vaikka englannin oli kahdessa osassa? Mä ajattelin, että damn. Se on niin kuin koko pelailu kirjoitettu siihen. You don't choose Tug Life. Tug Life chooses you. Näin se menee. Se oli sitä T-paidasta. Sankari. Ja sitten meillä on viimeisenä. Nämä nyt on kiinni toisissaan. Come on, bats, anytime now. Se on se juttu. Kyllä, eli tällainen setti tällä kertaa saatiin tähän. Aron Entsilta tuli tämä, käykää tsiigaamassa. Oliko täällä? Se oli Copymar. Mä katsoin, että se oli at-merkki, että se on niinku Twitter. Mut mä en muista, onko jopa kaverilla Twitter. Facebook ainakin löytyy. Mut joo, kuitenkin Aron Entsille lämmin kiitos kanssa. Se on erittäin asiallinen. Tyylikäs piirustus, hieno kirje. Ja noista täytyy antaa vielä erityistä krediittiä. Mukavia tuollaisia muistoi noista vanhoista pelailuista, mitä on tullut aikanaan sitten huudettua. Niin se on ihan kiva, että ne on jäänyt jollakin mieleen. Mutta tällainen perjantaiposti tällä kertaa. Lämmin kiitoksia. Lämmin kiitos Aron Entsille. Ja niin varmasti nähdään sitten pelailujen parissa. Ja muuten hyvät jatkot vaan teille kaikille. Se on moi moi! Moi!